Pepe, te tengo que estar separado. Invitaste. Vidia. No. Onko pääskysen sairastunut influenssa, kun sitä ei ole näkynyt pariin kolmeen päivään? Vaikka on niin hyvä lentosää on. Iltapäivällä sattui pahaa mukaan. Joo, aurinko paistui tuolta vasta, että tuli vastaamalla tuota tilanne ja mä näin, kun siinä meni auto tuonne ylöspäin. Se on vähän hiljalleen. Ja ihmettelin, että mikä häkkyrä sen katolla oli. Sitten se meni tuonne kiepi tuohon Iitanpilin ympäri ja tuo tornitalo liittymään pysähtyi. Ei varmaan minuuttia enempää. Sitten lähti hiljalleen valumaan tänne alaspäin. Sitten se rupesi kääntymään niin kuin meidän pihaa. Sitten minä katsoin, että jumat sukkasi. Sehän on Google-auto. Kamerateline oli sillä katolla. Ja se pysähtyi ihan tuohon jalkakääntämään. Tähän tuota, minun ikkunasta otti kuvaa ja koko talon päällystä. Joo, että tämmöistä, näin se Google meitä kyttää, äläkää uskoke mitä tulla sanotaan, että ei ne mitään kyttää, kyllä ne kyttää. Joo. Tilanne meni nopeasti ohitin, niin tuota, niin voisin saada kuvamateriaalia otettua. Olikohan se 80- vai 90-luvulla, kun minulla oli tapailla kesäisin Penan kanssa lentämään lähdettiin. Kun Pena tuota vei laskuvarjon hyppäjiä ilmaan, niin sitten tuli alas sieltä, niin sitten minä hyppäsin koneeseen ja lähdettiin tunniksi pyörimään tähän kylän päälle. Joo. Niin tuota, kauhea helle. Tämä on maankamaralla.
Ja oliko se kilometrin korkuudessa jo niin vähän ylikin, niin 7 astetta pakkasta. Joo. Kyllä. Joo. Niin siellä sitten kentällä niin yksi EVP-sotilaslentäjä kertoi, kun siihen samaan aikaan oli sitten ilmavoimilla harjoitus ruotsalaisten kanssa. Niin otin puheeksi siellä sitten sen, että minkälaiset kamerat niillä kuvaa, kun ne menee oikein. Se sanoi, että jos sinulla on mepustisiivu makkara tuossa leivän päällä, niin ne näkee sen, mitä makkarata se on. Joo. Varmaan ne näkee sitten rasvapitoisuuden ja kaikki. Joo. Palaan painikkeeksi Hooperin putkiviskiä. Voi, kohta sitä voisi lähteä maatettavasti. Joo, iltapäivänhän olin jo etäheillä ihan nukuksissa. Nukuin. Niin minä luulin, että ukkonen tuo. Mutta nehän kun Natonpojat lentivät Jumalan kautta, niin kuinkahan monta konetta niitä pyörii, kun ne meni tästä. Kyllä siihen herää semmoisen mylin. Joo. Vielä tuossa lentelyä lokkeja. Ranta Häkkönen pääsee levittämään sitä influenssaansa, niin olisikohan ne pitänyt rokottaa joulukuussa viimeistään. Joo. Tuolla länsirannikollahan ne uutisissa näyttivät, niin siellähän on lokkeja kauheat määrät siellä rannalla. Onneksi minä en oikein tykkää noista boilerikintusta ja niitä rillattuja boilereita. Niin Oho. Ja sitten suoraan sanottuna, niin minä olen yhden kerran saanut oikein kunnon boileri. Tultiin Simon kanssa Helsingistä, niin iltamyöhällä vielä Vääksyssä oli yksi kauppa, niin mistä ostettiin sitten, kun vähän nälänkäni, niin boileri. Joo. Ja täytyy sanoa, että se oli hyvä. Sen jälkeen minä en ole niin hyvää saanutkaan. Joo. Ja mitä minä olen sitten viime vuosien aikana syönyt joskus, niin ne on niin kuin kissan kuselle maistuu. Anteeksi vaan, Milli. Joo. Jopa joo. Eikö tässä nyt ollut ihan riittävästi tässä piirtä? Joo, ei muuta kuin illan jatkoja vaan. Voikaa hyvin.